Ja tällä videolla käydään läpi vähän Microsoft Teamsia. Eli nyt kun tuli tämä etäopetuspykäläkin voimaan, niin millä sitä sitten järjestetään, niin tässäpä yksi vaihtoehto siihen. Eli Teams on ilmainen ohjelma. Sen saat ladattua puhelimeen, tablettiin, tietokoneelle. Siihen pitää olla omat Office-tunnukset. Ne tulee yleensä omasta kunnasta, omalta IT-tuelta tai kuka sitä sitten ikinä ylläpitääkään. Koitetaan tämä video pitää mahdollisimman yleisesti kaikkien käytettävissä, eli en kategorioi mitään tiettyä juttua, vaan aika yleisesti käydään kaikki läpi. Eli aloitetaan taas. Eli osoite, mikä kannattaa ottaa ylös, on portal.office.com. Näkyy tuossa ylällä. Se tarkoittaa sitä, eli se on yleinen osoite, joka tuo tänne Microsoftin omalle sivulle, josta sitten kirjaudut sisälle sillä omalla tunnuksella, ja sitten se sun oma tunnus vie sinne sun omaan paikkaan. Eli tehdäänpä tästä nyt ensimmäinen kirjautuminen. Ja millä tavalla ne erottaa ne paikat, kun mennään tällä samalla osoitteella, eli kun on tero.jamseen tai petri.jamseen, niin mulla on tää live.konnevesi.fi, niin se tietää sitten, että tässä osoitteessa on nämä jutut ja toisessa osoitteessa on taas toiset jutut. Kun kirjaudutaan tämmöisellä tunnuksella, niin se vie tänne live-konneveteen, jos taas mentäisi edu.muurame.fi, niin sitten se menisi muurameen. Eli osoitekohtainen. Noin. Sitten yleensä valitaan tuo työ- tai koulutili. Sitten tervetuloa Konneveden koulujen verkkoon. Eli tämä tarkoittaa sitä, eli nyt ollaan siellä Konneveden osastolla, ei olla siellä Muuramessa eikä Äänekoskella eikä missään muualla. Sitten kirjaudutaan sisälle. Noin. Nyt ollaan Officessa sisällä. Ja tämän kirjautumisen pystyy tekemään opettaja, oppilas. Se on molemmille aika lailla sama. Eli nämä kuvakkeet toki vaihtelee. Se riippuu ihan siitä, mitä on oma kunta tai yritys ottanut siihen sun omaan Office-pakettiin. Ei niistä sen enempää. Mitäs tästä nyt olisi niin kuin tärkeintä? No totta kai se Teams. Ja sitten niin täällä kun on Office, niin täältä saat sitten kaikki työpöytäsovellukset sun muut. Mutta mennään ensin tänne Teams-osioon. Se löytyy täältä. Ja selaimista riippuen niin pikkusen voi näyttää erilaiselta tietty kohta, mutta siinä ei suuria eroja ole selaimista riippuen. Noin. Tässä on Microsoft Teamsin näkymä. Yleinen. Tässä on näitä mun testiluokkia, mitä on käytetty koulutuksissa ja niin poispäin. Ja sitten mitä eroja on milläkin, eli täällä alalaidassa on lataa työpöytäsovellus, se ladataan kans kohta. Ja nyt tässä on sitten tää nettiselain versio. Eli kun sä kirjaudut sillä sun omalla tunnuksella, minkä oot saanut koulusta tai kunnasta tai mistä ikinä tahansa, niin sit sä pääset tänne Microsoft Teamsiin, kun käyt täältä ensin aukaisemassa sen ohjelman. Täällä on sitten, mä neuvon nää kaikki jutut, tiimit sun muut, niin tuolta työpöytäsovellusversiosta. Eli ladataan se työpöytäsovellus tosta. Noin. Se on täysin ilmainen ja siihenkin sitten ne tunnukset käy. Otetaan hetki, että se lataa ton tosta. Noin, nyt tuli Teams koneelle. Ja tässä asennusvaiheessa sitten totta kai riippuen kunnasta, niin jos saat itse asentaa koneelle, niin anna mennä, mutta jos ei, niin sitten oma IT-tuki tai kuka siellä koululla ikinä asentaakaan näitä, niin he hoitavat sitten tämän asennuksen. Pahoittelut, jos mikistä kuuluu tuo tuulettimen humina tuosta koneesta, mutta koitetaan pärjätä. Tänne tuli tämmöinen pysy perillä tapahtumista, ota työpöytäilmoitukset käyttöön. Eli jos jotakin tapahtuisi siellä sun omassa tiimissäsi, niin sulle tuli semmoinen pop-up-juttu tänne alalaitaan, että täällä tapahtui tätä ja tätä. Se on ihan sinun itse päätettävissä, otatko käyttöön. Ei oteta tällä kertaa. Tässä sitten on näitä alkujuttuja.
mitä kaikkea tällä voi tehdä. Mennään kohtaan avoita. Mennäänpäs tuosta nyt kirjaudutaan pihalle ensin, niin näette sen, miten tänne tullaan sisälle. Elikkä noin, kuvake ilmestyy tuohon työpöydälle. Ja sitten tästä mennään taas sillä äskeisellä tunnuksella sisälle. Ja taas valitaan se työ- tai koulutili. Sitten yleensä IT-tuki vaatii tämän, että sallitaan organisaatio hallita laitetta. Mut se on taas sitten kuntakohtainen kautta koulukohtainen juttu. Noin. Eli kuten huomaatte, niin ei tämä paljon eroa tästä nettiselain versiosta, mutta kumminkin. Eli aloitetaanpas nyt ihan sillä ensimmäisellä jutulla, eli tehdään se oma tiimi. Eli nyt tässä moodissa on vähän niin kuin opettaja, eli nyt sulla huomenna alkaisi se etäopetus, niin sun pitää tehdä se tiimi, mihin sä kutut ne oppilaat, joten aloitetaan täältä liity tiimiin tai luo tiimi. Täällä on sitten liity tiimin koodilla, se tarkoittaa sitä oppilasmoodia, eli koodilla pääsee sisälle, mutta me luodaan tiimi ensin. Testitiimi videolle. Testataan. Sitten tietosuoja, eli yksityinen, eli kutsut itse oppilaat kautta työhenkilöt tai sitten julkinen. Kaikki organisaation jäsenet voivat liittyä, eli ne näkyy valmiina tuolla ne ryhmät. Mutta tehdään myös yksityinen. Ja sitten voit käyttää valmiita malleja tai valmista Office 365 ryhmää, mutta ei nyt mennä siihen sen enempää. Eli tässä kohdassa voit sitten ruveta syöttämään niitä oppilaiden nimiä, ketä kaikkia tänne haluat, jos et halua käyttää sitä koodipuolta. Ohitetaan se nyt. Eli testitiimi videolle. Nyt meillä on täällä tiimi. Eli huominen luokkahuone on niin sanotusti valmis. Ja miten tämä toimii, ja tämä sama ruutu, mikä näkyy nyt tässä niin kuin opettajamoodissa, niin näkyy myös oppilaalla. Riippuen toki, oletko sinä tabletilla, puhelimella vai millä laitteella, toki pikkusen näkyy eri tavalla, mutta periaate on sama. Eli tänne alas kun kirjoitetaan, niin se tulee tuonne ylös, ja sitten kun kirjoitetaan seuraava, niin se tulee siihen seuraava. Eli aina uusin teksti tulee niin kuin alimmaiseksi. Ja sitten siihen voi vastata ja niin poispäin. Mitäs muuta? No, tässä nyt käydään kiteytetysti kaikki nämä läpi, mitä täällä on. Eli tänne voi vastata näihin tiettyihin kohtiin. Eli jos on joku tietty chattijuttu, niin voi tossa keskustella. Mitäs täällä on? No, täällä on näitä tiedostoja. Täällä ei ole tällä hetkellä tiedostoja yhtään. Ja tällä hetkellä Teams on aika lailla down, mä veikkaan, kun on aika hyvässä käytössä Suomella. Sitten välilehdestä saat kaikkia lisäsovelluksia, se taas riippuu mitä yritykset kautta koulut kautta kunnat on laittanut sinne. Jos ei ole mitään, niin sitten ei ole. Eli palataan takaisin tuonne yleiseen. Eli kuten äsken sanoin, niin tähän kun kirjoitat viesti, niin se tulee aina tuohon alimmaiseksi uusimmaksi viestiksi. Ja nämä kaikki testit jää tänne. Ja kuten nyt huomataan, niin Teamsia alkaa rupeaa pukailemaan, kun kaikki on Teamsia käyttämässä. Niin, sitä olin sanomassa, että aina uusin viesti löytyy alimpana ja nämä kaikki viestit jää tänne. Eli jos oppilas tulee viikon päästä katsomaan, niin nämä kaikki täältä löytyy myös siinä. Sitten käydäänpäs läpi nämä muut kohdat tästä, eli liitetoiminto. Eli voit tuoda tietokoneelta tiedostoja. Eli tässä kohdalla tulisi johonkin tuohon kohtaan, että liitet tietokoneesta tiedostoja tai omasta OneDriveista. Tällä hetkellä ne ei toimi, koska Teams on down. Sitten mennään eteenpäin. Emoji-osasto. No, kaikki tietää, mitä se tarkoittaa. Tarra-osasto, senkin tietää. Striimi, no ei mennä siihen. Sitten täällä on näitä lisää juttuja, nämä nyt ei ole tärkeitä. Mutta sitten ehkä tärkein kohta on tuo järjestä kokous. Painetaanpa siitä. Kun painetaan tuosta järjestä kokous nyt, niin
siihen voidaan tota noin, niin tehdä heti alkava oppitunti tai sitten se voidaan myös ajoittaa. Eli kaksi vaihtoehtoa, järjestetään kokous nyt, no käymään sen nopeasti läpi, että päästään tuohon toiseen. Elikkä, ja jos on ekaa kertaa Teamsia käyttämässä koneella, niin tulee tämä Windows Defenderi. Jos ei sitä ole poistettu ton IT-tuen kautta, niin salli käyttö. Noin. Elikkä nyt sulla olisi periaatteessa oppitunti valmis. Ja kun ollaan siellä tiimilistassa, elikkä siellä äskeisessä chattisivulla, niin siellä tulee oppilaalle sellainen kohta, että kokous. Ja sitten siinä kokouksen vieressä lukee, että Tiinan matikkatunti tai Teron kemian tunti olisi menossa. Ja toki sitten tässä ruudussa näkyy kuva ja mikki ja niin poispäin. Riippuen, haluatko sä laittaa sen päälle. Siinäpä ne nyt on, eli ota kamera käyttöön, ota mikki käyttöön ja niin poispäin. Sitten tämä seuraava kohta, tämä on ehkä se tärkein, eli jaa toiminto. Täältä löytyy sitten näitä sun juttuja, eli voit jakaa sun oman työpöydän. Eli voit näyttää oppilaille mitä ikinä haluat, vaikka sähköistä materiaalia jostain nettisivulta, joku mitä ikinä keksitkään, se löytyy tosta. Ja sitten tässä on valmiita noita OneDrive-tiedostoja, mitä löytyy täältä. Sitten on Microsoft Whiteboard-luonnoslehtiö, pääsette piirtelemään yhdessä, jos haluatte. Ei mennä siihen sen enempää. Ja se löytyy ton napin takaa. Sitten kolme pistettä. No, laiteasetukset, niitä nyt ei tarvii. Sitten on tämmöinen muistiinpanokohta, eli jokainen pääsee laittelemaan muistiinpanoja tästä kokouksesta kautta oppitunnista, jos haluaa sitä käyttää. Voit sumentaa oman kuvasi videolla, että et näy niin kuin tunnistettavaksi asti siinä. Sitten on numeronäppäimistö, jos joskus tarvii niin kuin johonkin kokoukseen mennä PIN-koodilla tai muuta vastaavaa. Sitten on myös mahdollista nauhoittaa tämä ja sitten poista saapuva videokuva käytöstä, jos et halua katsoa muiden kuvia. Sitten mennään eteenpäin. Näytä keskustelu. Elikkä no, tuleeko se sieltä? Noin. Elikkä tämä keskustelukin on aika lailla tiltissä. Joo. No, kumminkin tämä on oma chattipalsta tälle kokoukselle. No niin, nyt se terveys tulee. Elikkä jos ei ääni toimisi jostain syystä tai ei halua videokuvaa näyttää tai ei halua mikkiä laittaa päälle, niin voi chattailla täällä sitten oppilaiden kanssa tai opettajien kautta muiden kanssa, ketä ikinä sulla sitten onkaan täällä kokouksessa sun kanssa. Sitten tota noin niin, näytä osallistujat, joo, sä voit kutsua henkilöitä tänne. Joo, elikkä siis sä voit kutsua tähän kirjoittamalla Tiinan, Teron tai Kallen nimen, niin he saa suoraan kutsun, että tuu tänne. Täällä olisi tämmöinen kokous menossa. Mennään kohta siihen ajoitettuun kokoukseen, mistä pääsee sitten kalenterin kautta, ja sä voit lähettää sen kutsun vaikka Vilman kautta tai mitä nyt sitten ikinä keksitäänkään. Mutta siinä se nyt oli kiteytettynä nämä osat, mitä tästä löytyy. Kamera päälle pois, mikki päälle pois, jaetaan omasta laitteesta jotakin tai omasta pilvipalvelusta, OneDriveista siis, sitten nauhoitetaan, sumennetaan oma kuva tai pistetään kuva pois päältä tai muistiinpanot. Ja sitten chatti, kutsutaan osallistujia tai näytetään. Esimerkkinä, niin kuin, jos pyydät oppilaat tänne, niin hyvin näet, että ketä on paikalla. Voit laittaa poissaolot sitten Vilmaan. Ja sitten viimeisenä lopeta puhelu. Eli nyt lopetettiin puhelu. Ja nyt sitten tota noin, niin tähän tulisi semmoinen kohta, että täällä oli kokous, mutta tällä hetkellä se ei näy, koska tämä on aika lailla juntturassa. Se tulee sieltä jossain vaiheessa sitten. Ja sitten kun se Tiina tulee viikon päästä katsomaan tätä sivua, niin se löytää myös tämän, että mitä kaikkea täällä oli. Eli jos kirjoittelette chatissa tai jotain muuta vastaavaa siinä teidän neuvotteluaikana, niin myös sitten se Tiina löytää viikon päästä ne samat tekstit sieltä. Mitäs muuta? No sitten otetaan se ajoitettu kokous. Tuosta noin. Eli täällä on tämmöinen kalenterimoodi. Mennäänpäs tänne. Eli
jos olette käyttänyt Outlookia yrityksissä kautta kouluissa, niin tämä on periaatteessa sama homma. Eli täällä sä voit päättää, milloin sulla alkaa tämmöinen kokous tai milloin sulla alkaa tämmöinen oppitunti, jos haluat naputella kaikki nämä sun tulevat oppituntis tänne ylös, niin silloin tiettynä kelloaikana, kun sä lyöt sen alkamisajan siihen, mikä ikinä se sitten onkaan, niin tulee ilmoitus sun oppilaille, että nyt täällä alkaa kokous ja tänne pitäisi sitten tulla. Eli sä voit pakottaa ne osallistujat täältä moodista, kirjoitat tähän sitten mitä ikinä kirjoitatkaan, niin se tulee sitten heille. Ja tästä sitten voit laittaa tarkemmat tiedot siihen. Mitäs muuta? No, tähän pystyt tähän. Saanko mä laittaa? No, ei nyt varmaan saa yhtään nimeä. Jos mä lähetän sen itselleni, onnistuskohan se. Toi taitaa olla vielä voimassa. No niin, loistavaa. Eli huomenna olisi kokous. Puoli tuntia. Voit laittaa sen toistuvaksi, eli jos sulla on joka tiistai joku juttu, niin sit sä voit laittaa senkin tohon. Ja sitten tosta voit sitten valita, että mille kaikille sä sen teet. Eli jos sä otat sen tolle, laitetaan tolle, eli tossa olisi vaikka 9B kemia, niin sit sä lyöt sen tohon. Voit laittaa uudenkin, eli kemian tunti, noin. Siis tämä pitää totta kai tehdä tuolla valmis luokka, niin se pitää laittaa tähän. Sitten lisää sijainti, etäopetus vaikka. Noin, ja tässäpä tämän oppitunnin tiedot. Ottakaa valmiiksi lukukirjasta se ja se juttu. Niin käydään läpi senne. Ja niin edelleen. Ja tähän saat sitten kaikki muotoilut sun muut lisättyä linkit ja noin ikkäästi. Sitten kun me painetaan lähetä nappia, se lähti. Eli nyt sille mun kakkostunnukselle tuli info, että tuolla ja tuolla alkaa se. Tehdäänpäs uusi. Eikö no se näkyy varmaan tuollakin. Kyllä, se on tuossa. Eli täällä on tää sun kalenteri. Niin sä voit katsoa, milloin sulla on kemiaa, matikkaa, mitä ikinä sulla onkaan. Ja näet, ketä tänne on kututtu pakollisina, eli Petri Jämsen kakkonen. Eli mun tunnukselle, niin sinä kyseisenä kellon aikana niin tulisi kutsu, että nyt alkaa kokous ja ei muuta kuin sinne. Ja sitten tuossa on tuo Join Microsoft Teams, kopioin linkki. Nyt se pitäisi toimia, niin pitääkin. Noin. Eli tuossa on se osoite, ja tämä voit jakaa sitten Vilmassa. Eli tota linkkiä painamalla, niin pääsisit tulemaan suoraan tänne Microsoft Teams-kokoukseen. Se on noin yksinkertaista, ja tässä on sitten nämä muistiinpanot. Saat laittaa tähän valmiiksi luonnoslehti, että päästään piirtämään. Ja mitäs muuta me vielä otetaan tästä? No, tuossa on tuo keskustelu tälle omalle opetustunnille. Voit niinku etukäteiskeskustelua käydä jo täällä, että tänne laitetaan vaikka, että Tero ei sitten muuten pääse tähän tunnille. Sitten se tulee tuohon ja opettaja voi itse kuitata sen ja niin poispäin. Laitetaan tuo suletaan. No, live-tapahtumaa nyt sitä nyt ei laiteta erikseen. Ei kai tässä se nyt tuli kiteytettynä. Noin. Minut on pakotettu siihen lähetä. Sinne toinen. Tällä tavalla sä näitä teet, eli rupeat valmistelemaan omia oppitunteja. Tuo nyt on ehkä tärkein se ja kätevin ominaisuus tämä, että saat tämän osoitteen tästä, kun painat hiiren oikealla. Että
kopioi linkki, niin sitten sulla on valmis Teams-linkki, minkä voit jakaa esim. Vilmassa WhatsAppissa, missä ikinä haluatkaan. Ja täältä voit sitten, näytetäänpäs tuo vielä, eli tehdäänpäs vaikka tuohon, ja mille kanavalle. Eli kanava tarkoittaa sitä, että kun sä teet valmiiksi niitä tiimejä, niitä luokkia, niin sitten kun sä teet esim. Tuohon, että oma 9B, niin sitten sä voit tänne alle tehdä niitä 9B matikka, 9B enkku, millä tavalla nyt sitten oman hierarkian tähän haluatkaan tehdä, niin jos on monta kymmentä luokkaa, niin sitten näitä alavalikoita tässä voi olla aika monta, mutta pienissä kouluissa niitä voi olla sitten vähän vähemmänkin. Mutta siinä olisi se. Mitäs muuta? Tosiaan se pakolliset osallistujat tarkoittaa, että se tulee sitten niille oppilaille se linkki sinne, että pääset sinne kokoukseen, eli tässä tapauksessa siihen oppitunnille. Aikavyöhyke kannattaa olla tuo plus 02, kun ollaan Suomen maassa. Ei kai tosta sen enempää. Sitten mennään takaisin tuonne tiimeihin. No niin, nyt tuli tämä se äskeinen kokous, eli tuolla tuli tuo teksti, ja siellä on kaksi vastausta. Kun mä kirjoitin ne sinne, niin ne jää tänne kaikki katsottavaksi. Eikä tuossa muuta, tuossa on sitten suora chatti on ylempänä, jos haluat oppilaiden kanssa keskustella tai henkilökunnan kanssa. Voit suoraan laittaa puheluita jonkun kanssa, jos et halua mennä tänne valmiiseen luokkaan. Ja tiedostot osiossa sitten on tiedostoja, mitä ikinä sitten haluatkaan sinne laittaa. Ja kun sä laitat ne tänne, niin sä saat sitten helpommin sinne sun omaan tiimiin, eli sinne omaan luokkaan. Ja sitten ehkä jos sulla on paljon noita, niin sä näet silleen, että missä tapahtuu jotakin on, että kun se on boldattuna, niin siellä olisi jotakin tapahtunut siellä ryhmässä, niin sit sä voit mennä katsomaan, mitä ikinä siellä sitten onkaan. Ei kai tosta muuta. Mitä tää oppilasversioon näkyisi? Niin se on hyvin lailla samalla, hyvin niin kuin samantapainen. Eli sä pääset oppilaana tähän näkymään. Mutta tietenkin kun sä laitat se oppilaan vieraaksi, niin se ei voi tehdä mitään tuhoja täällä. Se pystyy chattailemaan. Jos haluat laittaa sen tiedoston palautuspaikan tänne, niin se on ihan kätevää. Mutta jos haluat käyttää esim. Pedanettia, niin käytä. Se on ihan susta itsestä kiinni. Kalenterissa oli se lähetyspaikka niille kokouksille, eli oppitunneille. Ja tosiaan toimii puhelimella, toimii tabletilla, täysin ilmainen, kunhan muistat käyttää niitä oman koulun kautta kunnan tunnuksia. Ja sitten se kannattaa muistaa, jos samassa koulussa kautta kunnassa on kahden tyyppisiä Office-tunnuksia, esim. Niin kuin live.uurainen.fi ja sitten uurainen.fi, niin välttämättä kun sä teet uurainen.fi-tunnuksella, niin ei tule toimimaan live-tunnuksen kanssa. Se vaatii taas IT-tuolta sitten omia aukaisujaan. Se on mahdollista tehdä, mutta sitä en lähde sen enempää aukaisemaan. Se on paikkakuntakohtaista, eli kannattaa käyttää samoja tunnuksia, mitä on oppilailla, niin toimii helpoiten. No sitten tuossa on tuo oman luokan pikavalikko, eli sinne voi lisätä kanavia, eli näitä juttuja, eli niitä 9B-matikka, 9B-enkku, niin poispäin, lisätä oppilaita, hae linkki tähän tiimiin, eli voit antaa linkin sillä Vilmassa, että tuppas tonne tolla linkillä, tai sitten poistaa tai piilota, se nyt on sinusta kiinni. Eikä siinä sen kummempaa kuin käyttämään Teamsia ja kokeilemaan. Alussa se on totta kai vaikeaa, mutta muutaman kerran kun sitä tekee, niin äkkiä se sitten myös oppii. Ei muuta kuin kohti seuraavaa videoa.